hyvää iltaa, arvoisa jääkiekkoyleisö. Se on talvi olympialaisten huumaa. Siellä pitäis olla kylmä, mut siellä onkin kuumaa. Jäpät toisiinsa kun törmää, femmat vaihtuu. Ja Selännekin valmistautuu vikaan taisteluun. Siellä on nähty Tami Tamminen. Siellä on nähty Esa Tikkanen. Siellä on ollut Raipe Helminen. Mut hei Jari, antaisit sä nimmarin? Ne sirklaa oikeelle ja vähän vasemmalle. Ne puijottelee kun mikäkin Walanderin Kalle. Ilmapeivit ja molari menee hajalle. Hei Jari, kato mitkä bauerit. Erkka Jarmo ja Jari ja Timo Jutila. Siinä on valmennustiimi, josta lähtee hyvä tutina. Nyt jätkät juovat päähän ja powerit jalkaan. Mailat jäähän, kiekko tippuu, peli alkaa. Pitkä päätyyn ja joka jannu perään. Siinä vaiheessa viimeistään jo merta rantaa herää. Erkan ansiosta pysy lapa ehjänä. Erkan ansiosta strategia kestävä. Nyt siellä on Teemu Teme Selänne. Siellä on Juha-Matti Aaltonen. Siellä